Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Biil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Kurvaa osoitteeseen www.biil.fi. Böö! Tällä kertaa puhutaan ID-bussin ajettavuudesta. Nyt on ollut ihan mahtava tällainen talvinen sää tänään ja mä oon nyt koko päivän päässyt ajamaan tällä ID-bussin henkilöversiolla ja tää on kyllä aika mukava laite ajella. Tähän on siis takavetonen ja tietysti ennakkoluulot oli se, että kun kokemukset on jostain takavetoisesta hiasesta tai takavetoisesta transiitista, jossa moottori on edessä ja sitten siellä takana tyhjää täynnä, niin se on aika sellainen, se on aika niin kuin iloinen se perä sellaisessa polttisautossa. Ja se oli tietysti vähän se ennakko-oletus tässäkin, että tämä voisi olla aika hankala ajettava just tällaisella kelillä. Mutta ei ollutkaan ihan niin huono, vaan olikin aika hyvä. Mutta jos lähdetään ensinnäkin ajettavuudesta tästä ajoasennosta, niin tämähän on aivan loistava tämä ajoasento. Ja se lähtee mun mielestä siitä, että tämä penkki on niin korkealla. Niin tässä saa jalat ihan niinku tällaiseen normaaliin istuma-asentoon, eli polvi on niinku melkein 90 asteen kulmassa. Eli penkin saa riittävän ylös ja silloin ei tarvi penkki olla niin kaukana noista polkimista, kun jalka voi olla koukussa ja sit saa tämän ratin tähän tosi lähelle. Ja siitä sit tulee mun mielestä se hyvä ajoasento ja sit tässä on tää käsinoja molemmin puolin. Tosi hyvät käsinojat. Ehkä nämä on pikkusen eri korkeudella, mutta tässä on onneksi säädettyä tätä kulmaa tässä oikeanpuoleisessa käsinojassa. Ja sitten täällä ovessa on erittäin hyvin pehmustettu noja täällä. Ja ajoasento on niinku tosi hyvä meikäläiselle ainakin, että tykkää tosi paljon tästä ajoasennosta. Ja sitten tietysti tämä näkyvyys joka suuntaan on ihan mahtava. Suuret ikkunat. Ja toi A-pilarikin on jaettu niin reilun kokoisella ikkunalla, että se siitäkin A-pilarin kaksi osaa, niin ne on aika kapeet ja ei haittaa sillä näkyvyyttä. Peilit voisi olla ehkä vähän isommat. Jossain pakettiautossa on ollut vähän isommat ja reilummat peilit, että se on ehkä heikoillenkin tässä näkyvyydessä, mutta siis todella nyt puhutaan hyvin hiuksen hienoista eroista, että jostain pitää päästä sanomaan. Ja sitten tietysti tämä ilmavuus tässä, tuulilasi on aika kaukana kuljettajasta, niin sekin niin kun tekee tätä ilmavuutta tähän. Niin ohjaustuntuma nyt on aika kevyt, vaikka on sporttikin päällä, niin tämä ei ole mitenkään kovin tiukka tai tunnokas tämä ohjaus. Mutta siis ei se mitenkään häiritsevän kevyt ole. Eihän tämä nyt mikään urheiluauto kuitenkaan ole. No sitten tehoahan tässä on se 200 hevosvoimaa. Se tuntuisi nyt riittävän ihan hyvin. Mä en ole nyt päässyt sellaisella kuivalla asfaltilta, että kokeilee ollenkaan. Että tämä on nyt ollut enemmän tai vähemmän lumista ja liukasta. Että tehoa on siis aivan liikaa tällä hetkellä. Mutta ohjaustuntuma, niin tämä ei kyllä vetele mihinkään suuntaan. Ei tämä nyt ole myöskään tietysti super tunnokas. Sellainen niin kuin tulee se ID4 tai ID5 ohjaus mieleen, että tosi sellainen neutraali ja miellyttävä. No sitten se vetokyky tai vetopito. Niin tässähän on moottori takana, kun tämä on takavetonen. Ja akkupaketti on tuossa lattiassa, eli painojakauma on varmaan hyvinkin optimaalisesti. Tuolla edessä on sitten noita invertereitä ja muuta tekniikkaa. Joten tämä ei ole läheskään niin onneton painojakaumaltaan kuin ne vanhat polttomoottori takaveto pakettiautot. Että on niinku oikeaan suuntaan menty ja sitten tuosta takavedosta on sekin hyöty tässä pelkässä takavedossa, että sitten etupyörille ei ole vetoakseleita ja silloin ne etupyörät saadaan helpommin kääntymään enemmän. Ja tämä kääntösäde tässä on tosi pieni. Laitan sen tuohon nyt metreinä, mutta se on niinku uskomattoman ketterä tämä auto. Että oikeastaan just se, että
tämä tuntuu sisältä tosi isolta, mutta ulkomitoiltaan tämä on kuin ID4 tai ID5, ihan saman kokoinen ja yhtä ketterä kuin henkilöauto. Niin siinä tämä tuntuu niin kuin hyvin ristiriitaiselta, että periaatteessa tämä tuntuu niin kuin isolta, isommalta autolta, pakettiautolta, mutta kuitenkin tämä käsiteltävyys ja ketteryys on ihan sama kuin siinä henkilöautossakin. Ja painoissakaan ei ole suurta eroa, että tämän oma paino taitaa olla siinä 2300-2400 kiloa ja kokonaismassa 3000 kiloa. Se menee hyvin samoihin sitten sen ID4 kanssa. Mutta sitten se petopito, ihan tällaisella liukkaalla kelillä, niin se ihan liikkeelle lähtö, se on se kriittisin vaihe tietenkin. Ja tässä on toi luistonesto ja liikkeelle lähtö on kyllä säädetty tosi hyvin, että tällä pystyy lähtemään ihan sellainen hiuksen hienosti, aivan varovasti, että vaikka on liukas pohja, täällä voi lähteä niin varovasti, että se pito säilyy. Mutta sitten kun on päässyt liikkeelle, niin sittenkin vielä pitää malttaa mielensä ja hyvin, hyvin varovasti painaa sitä kaasua, jos haluaa sitä nopeutta lisää. Mutta tuossa just oman mökin pihasta, niin siinä on suhteellisen jyrkkä mäki näillä keleillä. Ja vähän jännitin, että pääsenkö sen mäen ylös, mutta ei mitään ongelmaa. Täällä pystyy lähteä niin varovasti ja pehmeesti, ettei pyörä yhtään sutase. No sitten tuossa siinä vähän isommalla mökkitiellä, missä oli nyt parikymmentä senttiä sellaista puuterilunta, niin siinä kun pääsee liikkeelle, niin silloinhan se menee kyllä kuin juna. Tämä auto ja on erittäin mukava ajaa siinä. Mutta sitten kun joutui kääntymään siellä huonosti auratulla tiellä, niin siinä sitten tassu vähän lipesi ja siinä sitten saa olla aika tarkkana, ettei sitten sudittele sitä pohjaa aivan liukkaaksi, että se ei pääsisi pyörimään liikaa se rengas. Toi luistonesto on kyllä tosi hyvin hereillä, ettei se nyt ihan mahdottomia kierroksia annakaan tolle sutivalle pyörälle. Mutta siinä se on ehkä se heikoin kohta tässä autossa, että jos on nyt oikein paljolti lunta, auraamaton tie, niin sit kannattaa kyllä tietyin varauksin lähteä sinne, että ei nyt ihan mahdottomia pysty, vaikka varmasti tällä kyllä sanoisin, että pahempiin paikkoihin täällä pääsee kuin sillä polttistakavedolla ilman kuormaa. Nyt mulla ei ollut tässä kuormaa kyydissä, että tää on ihan yhden tai kahden miehen kuormalla menty koko ajan. Et en pysty sanoa millainen tää sitten olisi täydellä kuormalla. Huomasin taas tässäkin tiellä, tässä tää on tällä 80 tie ja nyt tosi luminen. Tällä tiellä usein tulee niin kuin hyvällä autolla ajettua sellaista 90 ihan niin kuin huomaamattaan. Ja mä huomasin, että vaikka tää on tosi huonossa kunnossa tää tie, niin silti mä huomasin, että mä ajan 90. Että niin kuin tosi hyvä ajaa. Tässä on nyt kitkarenkaat, kontinentaalit alla ja kyllähän se pito tietysti jossain vaiheessa loppuu sitten, ettei tää nyt mihinkään yliluonnollisiin suorituksiin pysty, mutta on kyllä pakettiautoksi aika uskomattoman hyvä ajaa. Melkein voisin sanoa, että nyt mä tiedän, mikä mun unelmien auto on tässä lähivuosina. Niin sanoisin, että se on tää ID-Bus nelivetona ja ehkä vielä se pitkä versio. Ja laitetaan vielä sitten se California retkeilyvarustus siihen, niin siinä olisi kyllä ehkä meikäläisen unelma-auto tällä hetkellä. Mä oon melkein suorastaan häkeltynyt ja liikuttunut tästä ajettavuudesta, mikä tässä pakettiauto ID-bussissa, tai siis pakettiauto koko luokan ID-Bus Prossa on. Vaikea uskoa, että ollaan nyt näin ison auton ratissa. Mutta tää oli tällainen ajettavuusvideo tällä kertaa. Käy tilaamassa kanava, käy Bö-kaupassa tilaamassa Bö-tuotteita, jos et pelkää sähköautoja. Kommentoi ja tykkää ja palataan seuraavalla videolla. Bye bye!